Nämä otteluvyöt, punainen ja valkoinen on lähinnä sen takia, että tuomareita varten ja katsojia varten tietää, kelle ne pisteet menee. Jos on kaksi samanlaista vyötä. Jukko. Sitten tuli Jukon arvoinen piste. Eli kaveri tuli vähän niin kyljelle, ei ollut täydellinen heitto. Eli Juko 5 pisteen arvoinen suoritus. Ja otteluhan voi päättää, niin kuin Ippon heittoon, jolloin kaveri putoo suoraan selälleen ja sitten siihen sidotaan. Ja randomia otetaan myös harjoituksessa, on ihan erikseen randomia reenejä olemassa. Asenne. Ippon. Siinä putosi kaveri selälle, eli Ipponin arvoinen heitto ja ottelu päättyy siihen.